lokkalla. Kova blokkalla puolin toisen. Varmaan ajatellaan
joku siellä koolakin on numeroilla pääsemässä pakkaan. Ja tosiaan pisteiden tekemisessä on semmoinen kikka tässä, että yritetään saada mahdollisimman paljon enemmän pisteitä kuin se vastustaa. Jos kasvaa täysin, saa 100 pistettä, niin siitä ei ole vielä mitään hyötyä. Sitten on voimakkaa vähissä ja sitten tilanne on kuitenkin sama. Eli tosi monesti vedetään tämmöisiä 4-0 jameja. Joskus toki siinä sellainen ahneus iskee jammeihin, kun ne siellä pyyhkii sellaisella penkillä, niin ne pyyhkii jo ilmaisesti. Mä otan jo lopettaa. Itselläkin myös tuomarin toiminen. Sehän repenää välillä hauskaa, kun itse kuulee tehdä. Koolaa jammeja. Jammeri vaan puskee täysin läpi, että tulee yhdessä. Ja siitä voi seurata rangaistuskin, jos jampi sitten siitä virheellisesti vihdetään poikkeen. Tähän pistetilanne pysytteli tässä näköjään jamin verran juuri samana kuin ennenkin, 8.40. Lisää yleisöä haluaa paikalle, tervetuloa. Ja vaatulana on oikein käyttänytkin. Mainitsin tuossa teille mun kameralla. Jos jossain vaiheessa ihmetyttää, että minkä takia nuo pelaajat peruuttavat radan ulkopuolella, niin tosiaan säännössäkin sanotaan, että kaikki derbyyn liittyvät asiat pitää tapahtua radan oranssien viivojen sisällä. Ja jos joku pelaaja hitataan ulos, niin häntä voi niin sanottu kierrättää tuonne taaksepäin, koska ulos sitä pelaaja ei saa tulla radan hittaminen pelaajan, kuten äskenkin tapahtuu tuossa. Tosi kierrättäjä ilmeisesti luokkasi laittomasti ja joutui tästä boksiin. Itsekin Rollerina pelaajana vaan tämä sanoa, että yritetään tuolla pelaajana hankkaa ja sitten jos hinataan ulos ja on puistelemaan vielä väärää, kun on se hinataan pelaajan taakse. Tulee siihen muuta. Siellä on paljon liivit, suputeksi, tahkoa, pisteitä.
jäähyvaiheessa, niin se kyllä tuntuu taas on puolustamisessa, koska mitä vähemmän ihmisiä on, niin kyllä se on vaikea vastaa myös omaa pankkaansa. Leina! Hyvin siellä on olemme toukkaat, meidän on uskovan lävitse. Kallio viimeinen ruuasella näyttää juurettaa.
tulevat rämmöille nappaamaan jammerin hittalle ja päästämään hänet uudelle pistekierrokselle. Ja niinpä Tampere pelaa taas pauhjamia. Katsokaa, kuinka nämä ensimmäisenä erään loppua kohti pistetilanne sen, kun kuroutumistaan tästä päästään jännittäville lukemille. Kohta nostaa omaa huoltaan hattaa Tampereelle, joka ennakko-odotuksesta huolimatta pistävät hyvin kampoihin. Ja ne kaikellaan siellä ei kiva mennä pelaamaan. Ehkä pienenä aavakastaan puolustavia suomenmestareita vastaan. Niin minulla oli kovat ennakko-odotukset, että Tampere tietysti tulee täysin siellä hyökkäämään, koska näin on tehtävä, jos on kova vastus, ja näin tässä tehdään jokaista vastusta kuuluttaen. Mahtavaa näyttää nähdä, kun tuonne tauolle päästä sinua pistettyä. Thank you.
pelin ahdollistamat sanat panit ja tuomarit ja nasut ja valokuvaajat ja liputyö ja kaikki. Sen lisäksi tarvitaan myös tällaisia korkotaksisia henkilöitä, kun ollaan rahaa. Esimerkiksi tätä tapahtumaa tukee myös RTK:n kiinteistön palvelu. Kiinteistöt on hyviä. Esimerkiksi me ollaan tällaisia kiinteistöjä. Henkilökohtaisesti älyttömästi juuri kiinteistöistä pidän. Kyllä, kun olet siitä, että uusi nainen pois. Katsotaan päästä, että päästään Kallioon.
tuossa jamissa. Vaihtuu Jampeli tilanne siellä. Yeah.
Kuten tuossa ennen, niin se on
Mutta nythän niillä tuli siellä kyllä ulos. Joutui rinnallemaan tuli jopa huuletoriliikkeitä, kun tässäkin maailmaa lukkaa rahaa ulos. No sit se joutui kyseisen pelaajan. Se oli sellainen, että läksi, joka on pöytä.
kanssa joutuu poistumaan. Mahtaa kyllä harmittaa. Hän pääsee paikkaamaan sitten. Tampereelta 4. jammaamassa ja näin siellä katsomassa 4. kylkeä, niin sitä kannattaa
Suomesta. Se on melko esimerkiksi ydinpuolella ja hienoa. Mikroskeitsin standia, joka on täällä olla. Kyllä monesti, kun toi toisen periodin kello menee loppuun, niin alkaa tuntua.
Luiso, nyt on se käynyt kuulkaa kautena, niin heittoi. Se on se paras keino, koska sieltä on parhaita niitä pisteitä saa. Nyt on Tampereella hyvä kautta, että hirveä. Mistä johtuukaan?